Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Tuossa taistelussa ja on jälleen kerran. On tälläkin kertaa, eli tuolla vasemmassa laidassa. Yksi vastaan yksi täysin selvä ja sinne ensin katsoo Konet, mutta sen jälkeen heittää Adam Konetelle ja Adam Konet tekee veljensä heitosta kauden 15 touchdownin ja Roostersin tämän ottelun 4. osuman ja näin ollen 27-0. Ja hyvät naiset ja herrat, mennään vasta ottelun ensimmäistä 4. Joo. Oli juurikin tulossa tähän näin, että kyllä on taas hurja tahti Roosters hyökkäykselle ja tietysti toi yksi erikoisjoukko, että tekemä maali siihen päälle, että ei anna kyllä punakone mitään ilmaiseksi. Ei, ja 5 yardia siis vaan hyökkäyksen edetty matka tällä kertaa, koska Lempinen huolehti kaikki muut. Saarijärvi, 3 edellistä mennyt haarukkaa, miten tällä kertaa? Sama linja jatkuu haarukkaan tämäkin potku, joten 28-0, kun reilut 1.5 minuuttia avaus 4. pelaamatta. Viljo Lempinenhän sen pohjusti, joka auttoi sitten edellisen tilanteen, ja tämä oli se lopputulema. Sisäpuolelta juoksee, kyllähän siinä nyt on, siellä on takakentän pelaajia useampiakin, mutta jos yksikin pelaaja voittaa sen oman kaksintaistelunsa näin suvereenisti, niin silloin se näyttää helpolta. Kysehän on loppujen lopuksi siitä tietokonemaisuudesta, laskentakyvystä, joka Brandon Connettella on, mitä hän poimii puolustuksesta tietoina, kun yritys lähtee käyntiin, ja mitä hän sillä esimerkiksi tuossa se pieni katse Tommi Pinnan suuntaan